hetkellä lockdown-tilanne, niin otetaan vatti-varustus ja tukiasi valmennus. Oi, Rodi, sä hallat vuodet takaisin. Joo. Anteeksi mitä? Okay. Alu takaisin. Okay. Rodi. Hyvä. Helvetin. Joo. Mutta lähdetäänkö mä hakemaan sen Krangerin, jossa Peksi toimittaa, kun on tiedessä? Mä yritin silleen, että sä et lupa. Sama. Roi! Oi, saatana! Ketä ei ole näköyhtäys? Saa kohti toria. Ja lähtee. Juu, en minä. No ikään kuin mun kanssa leikkii, näetkö? Hei, älä puhu sen radioon, no niin. En. Anna virkaisesti tänne. Tää laske se maahan. Okei. Ja tuu sisälle. Hei, laske se maahan. Juu. Morjesta Peksi, Marko Haapala se auku täältä, niin teikkeleisyys. Hellä! Siis mä voin sanoa, että mä en oikein välitä tästä autosta. Joo, täällä vaan tämmönen. Tällainen, täällä pitää vähän ottaa sillä iisisti. Ui, saatana! Mitä vittua? Oi helvetti. Toistaisit koko äskeistä. Tää helvetissä. Hyvältä. Noni. Tehdään sillä tavalla, että ilmoittele vaikka, että koska oot hereillä, niin mä oon siinä neljän jälkeen varmaan ihan hereillä, niin voidaan kattella jotain. Kuule. Joo. Voisit sä laittaa selfieä? Joo, pakettipormi valmennuksessa näille, mut partit voi irrota tästä normaalisti. Ehdi, niin kyllä. Noni. Kiva. Jes, noni, palailla. Noni, moi. No moi. Justiis. Jaha, oliko jotakin pikku Mirkulaa siellä? Mä näen kyllä ihme. Meillä on sellainen kiertänyt semmonen sana tuolla nyt ollaan hömpötellä, niin kyllä vähän on hömpöttelyn puolella kyllä alkaa vaan mennä kyllä. No niin, mahtavaa. Oma hoidossa. Ei perkele! Ja kohteessa ei ole ajoneuvoja. Tästähän me ei voida nähdä. Katko! Kenttäjohdolla Bravus, Römpäri autiolla Morse, Hantilla moottoripyörä, Varvulla. Suotana! Neoni. Neoni ja paha kolari tässä. Varu siirtyy. Sitten sit seuraa. Aha! Ja siellä seis! Sähkö! Ja sotilas. Sisään vaan! Nyt sitten! Kädet näkyvillä! Kädet ylös! Kädet ylös! Tää pit...
Se